kautta Lapuan kaupunki ja Etelä-Pohjanmaan ELY-keskus. Täällä on valmistelutekstiä myöskin pitkästi. Kaupunginhallitus esittää, että tämä valtuusto hyväksyy kuntaan osoittamisesta ja kotouttamisen edistämisestä ELY-keskuksen kanssa valmistellun sopimuksen. 2. Valtuusto päättää Lapuan kaupungin vastaanotettavaksi pakolaisten määräksi suluissa kuntapaikat 20. Enintään 20. Ja 3. Kaupunginhallitus valtuutetaan sopimaan tarkemmat ehdot Etelä-Pohjanmaan ELY-keskuksen kanssa. Sopimus astuu voimaan 1.1.2017. Ja tästä asiasta avaan keskustelua. Veli-Matti Lahdeksen. Herra puheenjohtaja, tässä hallituksessa on eri mieltä tästä asiasta, että meillä ei ole sellaista automaatiota, ei missään vaiheessa minkälaisia sopimuksia siinä, että tänne tulee vuosittain 20, 20 tai 20, 34. Joo. Ei kun kuulu siellä. Ei. Okei. Voitko Veli-Matti tulla tänne? Kato puhumaan vastuusta tätä. Tarkan mukaisesti. Aivan sama mitä teille puhutaan. Aina voi olla viisasti. Eli hyvät valtuutetut. Mä olin hallituksessa mieltä. Kysymys on siitä, että mä hyväksyn tällaisia sopimuksia, että me teemme tuleville valtuustoille semmoiset automaatioita, joita tänne jatkuvasti saa tulla uusia, olkoon pakolaisia tai mitä tahansa. Eli me huolehditaan niistä kuitenkin tulevien valtuutettujen edestä, jota me ei voi tehdä. Me emme voi tämmöistä päätöstä mennä tekemään. Samoin täällä on aika sekava tämä esitys sinänsä. Me oltiin Seinäjoella kuuntelemassa ensimmäistä esitystä. Meitä intervjuoitiin siitä hallituksen jäseniä. Tultiin pois, tuli esitys kirjallisena. Tuli aivan erilainen. Pistettiin uusiksi pari kertaa tämä, eikä tämä vieläkään ole hyvä. Mä en oikein ymmärrä, että mitä varten meidän pitää kaupunkina sekaantua, kaupungin päättäjien sekaantua tää, jos Karhunmäen tai kristillinen opisto tekee omat ratkaisunsa ja me teemme omat ratkaisut. Näitä voidaan yhteenliittää tarvittaessa, mutta tällaista sopimusta mä en tule koskaan hyväksymään, että me automaattisesti hyväksytään tänne tulevia pakolaisia tai muuta maahantulijoita. Tänne saa tulla kaikki. Mä en vastusta ollenkaan periaatteessa sitten tämä sopimus, mikä tämä on, tämmöinen sopimus, mikä tämä on. Tämä on sellainen, jota toivoisin, että te kaikki mietitte, mihinkä tämä johtaa loppujen lopuksi. Puhutaan 20, voi tulla 100, voi olla, että ei tule yhtään. Ja siinä vaiheessa, kun hätä on jotakin suuri, autetaan niitä silloin, ei näin. Että etukäteen mennään, luodaan tämmöinen tilanne, että tulkaa meille, kyllä me huolehditaan teistä. Ei tämä ole yksinomaan Lapon kaupungin asia, tämä on suomalaisten asia, tämä on eurooppalaisten asia. Tämä tulee loppu ihan pian. Jotakin tapahtuu tässä, ettei mitään katastrofia syntyisi, niin mun mielestä meidän pitäisi olla hyvän esimerkkinä, että tehdään toisenlaista pakolaispolitiikkaa, mutta ei tällaista. Tästä syystä mä esitän, että sopimusta ei hyväksy. Nyt saisi nostaa käsiä, jos haluaa pitää kannatuspuheenvuoron tai muuta. Volmilahden osalta. Joo, puheenjohtaja. Aika lailla tasan taikkaa varmaan vuosi sitten puhui tästä asiasta ensimmäisenä täällä. Oli oikeastaan ensimmäinen, joka ylipäätänsä puhui näistä asioista. Muistan valtuustokokous pidettiin maanantaina, niin saman viikon keskiviikkona tasavallan presidentti ensimmäisenä piti tämä ainakin mun mielestä kriittisen puheenvuoron. Ja mä silloin jo toin esille nämä kuntalaisten huolenaiheet. Kerron, että monet vanhemmat on ollut mun yhteyksissä ja kerroin senkin, että varmaan hätä koskee eniten tällaisia teinikäisiä likkoja ja sitä kautta niiden vanhempia. Ja ihmettelin silloin sitä, että Lapon kaupungin hallitus nosti helvetin vuosi taikka suuren metelin siitä, kun kuultiin vähän huhuja, että Sipsiölle on tulossa turvapaikanhakijoita.
siinä vaiheessa kaupunki puuttui, reagoi, ehkä vähän jotenkin mielestä vähän turhankin voimakkaasti. En tiedä mikä oli lopputulema, mutta ilmeisesti Lapuassa olevien juttujen perusteella niin tontinmyynti loppui ainakin siihen, mutta ei sinne kyllä niitä turvapaikanhakijoita tullut. Mä ihmettelen, että miksi nyt sitten kaupunki on edesauttamassa näiden tällä kertaa pakolaisliikkeellä tulevien saapumista tänne Lapuan keskustan alueelle, kun niitä ei haluttu sinne Simpsiöllekään, jonka oikeasti ei ole kenenkään pakko mennä. Täällä keskustan alueella monenkin pitää vängälläkin kulkea. Tämän viikon tai viime viikon perjantaina Ylen Ykkösessä Suomen Afganistanin suurlähettiläs Anne Meskanen kertoi, että Afganistanista tulee Eurooppaan nimenomaan elintasopakolaisia. Sieltä eivät tule köyhät ja heikoimmat. Ja mä uskon, että tämä on se suurin ongelma oikeasti, mitä kansalaiset ei ymmärrä eikä hyväksy. Me ei olla ottamista vastaan eikä sitä vastaan, että tänne saisi tulla. Mutta varmaan monet muukin näkee, että ne oikeasti hätää kärsivät on siellä pakolaisleirillä Libanonissa, Turkissa, niin ne ovatkaan. Ja nimenomaan ne parhaat, jotka on tänne päässyt, on tänne tullut. Monta kertaa on puhuttu, että Lapualle tulee lapsia. Äsken ainakin kuultiin, että on 17-vuotiaita. Mä en usko, että 17-vuotiaita on lapsia. Ja samoin äsken kuultiin Elyn herralta, en muista hänen nimiä, mutta kertoi ainakin tuolla meidän ryhmässä, kun häneltä kysyttiin, että mikä on hänen oma arvionsa, että montako pakolaista täällä on 5 vuoden päästä Lapualla. Hän kertoi, että 50 hänen arvionsa. Ei ole 14 eikä 20, vaan 50. Ja tässä on tietysti on monta muutakin asiaa. Tiedetään varmaan, mitä on tapahtunut Suomessa ja mitä on tapahtunut ulkomailla. Ei varmaan niihin tarvitse sen kummemmin mennä. Mutta mä teen toisenlaisen esityksen, en aivan sellaista kuin Veikka teki, vaan mun esitys on, että valtuusto hylkää kaupunginhallituksen esityksen ja päättää, että Lapuan kaupunki selvittää mahdollisuuden ottaa vastaan oikeasti hädänalaisia perheitä ja vanhuksia suoraan esimerkiksi Turkin tai Libanonin pakolaisleireiltä. Katsoo tässä muutama viikko sitten eduskunnan täysistuntoa ja siellä keskusteltiin samasta asiasta ja sisäministeri Risikko sanoi ihan selkeästi, että oikea ja paras tapa on auttaa nimenomaan suoraan leireiltä ja ainakin kristillisten Räsänen oli samaa mieltä kyseisestä asiasta. Eli lyhyesti ei ole mitään vastaan, että tänne tulee, mutta halutaan niitä oikeasti hädänalaisia ottaa. Sitten seuraavana Panu Lahdensuo. Niin, herra puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, läsnäolijat. Tosiaan en ollut hallituksen kokouksessa keskiviikkona, että ei ole sillä lailla, että ei ollut hallitukset yksimielisiä, että meillä on jotakin kertoa, mutta hallitus on kerran edellisessä kokouksissa kantani asiaan. Ja tämä kansanäänestys, sen takia äänestin jaa siinä kohtaa, koska mielestäni nyt pitää kuulla tässä pykälässä sitten näitä tavallaan nimensä kirjoittaneita tähän tavallaan aloitteeseen, että järjestetään kansanäänestys. Nyt pitää ottaa kantaa siihen, eli se yli 600 henkilöä, jotka ovat nimet pannut paperiin, niin nyt oikeasti puhutaan Lapuasta ja lapualaisista. Varmasti suurelle osalle on vähän niin kuin itsekin, että varmasti ihan ok asia. En minä vaan hattiin, jos tänne tulee todellisilla perusteilla pakolaisia. En kuin ei kellään. Kaikki varmasti hyväksyvät sen omalta osaltaan. Mutta nyt miksi me tieten tahtoen aiheutetaan eri puraa täällä? Kuitenkin tietty väestönosa ja aika merkittäväkin on varmasti asiaa vastaan. Miksei me voida oikeasti toimia sen mukaisesti? Tämä meille kertoo tämä eri, niin kuin Ollikin toi esille, että sehän tarkoittaa sitä, että valtio sijoittaa tänne. Kysyin sitten, että onko näitä sellaisiin paikkoihin, kun nehän voi tulla vapaaehtoisesti, niin tullut tämmöisille pienemmille paikkakunnille näitä
oleskeluluvan saaneita. Ja sanoi, että ei juurikaan. Että ei he sillä lailla, miksi tulisi Lapualle. Mutta jos ajatellaan, että 5 vuoden päästä olisi 50 esimerkiksi, ja se yhteisö, totta kai tulee sukulaisia, kavereita, sana leviää. Sopeutuuko se tähän yhteiskuntaan? Minä en tiedä. Ollaan valmiita sitten ottamaan tällaisia riskejä tämän asian suhteen. Onko se sen arvoista, että me tieten tahtoen seuraaville sukupolvelle ja seuraaville valtuustolle ja tuleville lapualaisille? Että tuleeko tänne tämän oma yhteisö jossakin ja tällainen tulee monenlaista ongelmaa? Itse en ole valmis. Tämä on tällaista Jaakobin painia varmasti meillä kaikilla. Ja tämä Ollin esitys, että otetaan oikeasti niitä hädänalaisia ja niin kuin tuli esille tämä ELY-kaverilla, että ne on 16-17-vuotiaita pääasiassa. Ne on siellä opistolla 18 ikävuoteen, eli vaikka nyt vuoden. Sen jälkeen he siirtyvät, osa lähtee pois ja osa tulee tänne vaikka vapaalta markkinoilta, menee kerrostaloasuntoon. Me tavallaan sitä kautta se väestö lisääntyy täällä. En tiedä, onko se hyvä vai huono asia, mutta riskinsä siinä on. Se varmasti kaikki tiedostaa. Miksi suurin osa kunnista, varsinkin pienemmistä kunnista, on ollut tätä vastaan? Heillä on varmasti aivan sama huoli. Varmasti jokaisen miettii, että tämä vähän laajemmin, että mitä sitten jos. Eli sen takia on varmaan molempia voisin kannattaa Ollia ja Veittaa, mutta Ollin esitys oli hyvin selkeä ja toivottavasti Veittari varmaan voisi siihen yhtyä, että autetaan, mutta oikealla tavalla. Sitten Pekka Kivisaari. Kiitos puheenjohtaja ja valtuutetut. Ajattelin aluksi, että välttämättä täällä asia mitään puhu, mutta kyllä täällä sitten näköjään tuossa vaiheessa, kun Panu kertoo aika monta kertaa tuon sanan jos, niin ajattelin, että jonkun sanan kumminkin sanon. Tälle perustetaan, että meillä on tällaisia ongelmia silloin johtuen tästä ja sitten vielä jos menee sen jälkeen jos, niin tapahtuu näin. Mutta nyt sen verran realismia haluan tähän kumminkin sanoa, että mitä tässä nyt on osittain myöskin sivuttu, eli meillä on nämä ihmiset maassa, osa saa turvapaikan, osa ei. Ja sen jälkeen ovat vapaita liikkumaan ja muuttamaan Lapualle. En pitäisi mitenkään erityisen kummallisena, että esimerkiksi Kauhavalta, sieltä jotka saa turvapaikan, niin osa muuttaa heistä Lapualle, eikä silloin mitään tekemistä tämän sopimuksen kanssa sinänsä, mikä nyt on käsittelyssä. Se on niin kuin eri asia, että niin perustuslain mukaan mennään niin kuin Lapuallekin ja niin mahdollistaa, että niin kuin ihmisiä tuloa. Että se on niinku se lähtökohta, mutta sen verran se liittyy tähän sopimukseen, että jos ei me ikään kuin valtuutettuja hyväksyä tätä sopimusta, niin sen jälkeen me ollaan niiden ulkolaisten kanssa, jotka täällä on pakolaistatuksella tai turvapaikanhakijoilla, niin me ei pysty laskuttamaan näistä niin koituvia kuluja valtioon. Se tekee heti sen, että me ollaan sitten näiden kanssa yksin, meidän pitää sitten luoda omat järjestelmät ja heidän auttamiseksi. Ja varmasti niin kuin, vuosien aikana Lapualla on muualtakin tullut. Meillä on jo täällä kansainvälistä kirjaa hyvinkin paljon. Ei tämä ole aivan niin samanlainen asia. Eikä lähde niin tuollaiset, jos tänne perustetaan alaikäisten, jos tänne on tullut ilman vanhempaa alaikäinen lapsi, että jos se ei ole niin ikään kuin suojelun tarpeessa tai sellainen, että on aidosti hätä, niin en mä sitten tiedä mikä on. Kiitos. Matti Antila. Joo, puheenjohtaja, tämä asia mietityttää varmasti meitä itse kutakin ja nyt kun olemme täällä päättämässä, niin joudumme tekemään jonkunlaisen päätöksen. Ei tämä ainutkertainen asia ole. Olli tuossa mainitti, että hän otti esille kylläkin tällä kaudella ensimmäisen kerran. Tämä oli yli 20 vuotta sitten esillä. Silloin valtuusto käsitteli asiaa. Takalan Väiski oli tuossa Tonin tilalla sihteerinä silloin. Eli viime vuosituhannen puolella jo käsiteltiin siitä, että otetaanko Lapualle muualta tulleita. Ei ole mikään uusi asia. Mutta se, että monenlaisia uhkakuvia voidaan tässä asiassa esittää nimenomaan
lähinnä sen takia, että jos nämä kaikki, jotka tänne tulee, on poikia, niin peljätään sitten, että mitä meidän tytöille tehdään. Mun 2 lasta, 2 tyttöä on ollut maailmalla toisella puolella maapalloa molemmat vuoden ja kummallakaan ei vatsa ollut pömpöllä, kun takaisin tulivat. Että on tietysti aika lailla sitten kotioloistakin kiinni, millä lailla kasvatetaan omia lapsiamme sekä poikia että tyttöjä, että mihinkä ryhdytään ja mennään. Ymmärrän kyllä, että se on paljon vaikeampaa nykyaikana kuin 20 vuotta sitten. Se on tosiasia, ei niitä sillä lailla pidetä enää hanskana olla, mutta kyllä mä aika lailla suhtaudun. Tuo Ollin esitys oli sinänsä mielenkiintoinen, mutta että miten me voidaan sitten tässä asiassa mennä sen mukaan, että otetaan niitä perheitä sieltä jostakin, mitä hän mainitsi, koska en mä ainakaan näin näistä papereista, että täällä olisi sanottuna, että mistä nämä tulee. Uhkakuvia varmasti on joku Afganistan tai vielä joku pahempi paikka, mistä olisi tullut. Siellä on sitten nämä nuoret sellaisia, että tekevät mitä hyvänsä, mutta tässä ei ole sanottuna. Että siinä mielessä me emme tiedä tätä iso ja vaikea kysymys, sinänsä suhteellisen pieni. Mutta että tässä vielä mietin, että millä lailla täällä on nyt periaatteessa 3 esitystä. Tuo Ollin esityskin on kannatettuna ja Veli-Matti Laherisen ja hallituksen. Että vielä tästä pitää kuunnella ja miettiä, että mille viivalle ääneni antaa. Marianne Hietala. Herra puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja läsnäolijat. Minäkin ajattelin, että sanonko, että en sano, mutta sanonpa kuitenkin, koska näen asian hyvin tärkeänä. Kuntapaikkoja koskeva sopimus on nyt huolella minun mielestäni valmisteltu. Ja jotta kaupunki saisi nämä asiaan kuuluvat korvaukset, joista valtuutettu Kivisaari tässä jo mainitsi, niin sopimus tulee olla. Kotoutumistyöstä maksetaan vuosikorvaukset lasten iän mukaan. Ja mikä onni, että meidän paikkakunnalla tässä kaupungissa on kristillinen opisto. Viime päivinä olen lukenut jopa mediasta sellaisia, että nämä maahanmuuttajanuoret ovat kääntyneet kristityiksi. Mielestäni sekään ei ole kovin vähäinen asia. Se on tärkeä asia. Mutta kunnioitetaan kuitenkin jokaista ihmistä. Kotouttamisen kehittäminen, suunnittelu ja seuranta, ne on sellaisia asioita, joissa me kaikki, me valtuutetutkin, voimme olla mukana ja meidän tulisi olla mukana. Kaupungilla on lisäksi vielä mahdollista saada sitä Sylvia-hankkeen kautta tulevaa avustusta palvelujen järjestämiseen. Ja sen takia nämä kuntapaikkojen määristä täytyy olla se valtuuston päätös. Pieni kunta ei tässä asiassa välttämättä ole ihan huono asia sekään. Voi olla maahanmuuttajan kannalta hyvin edullista ja tärkeää, että pienessä kunnassa voi kotouttaminen tapahtua helpommin kuin valtavan suuressa kaupungissa. Siinä on meille myöskin haastetta. Ja työ- ja elinkeinotoimisto vastaavat tästä kotoutumisesta ja työllistymistä edistävistä toimista, mutta kyllä se vaatii hyvin monialaista ja moniammatillista panosta. Sen tiedämme. Turvaverkko on oltava, että tämä kotoutuminen onnistuu, mutta kaikkein tärkeintä on se, että ihminen kohtaa ihmisen ja myöskin nuoren ihmisen. Se pitää tapahtua ilman ennakkoluuloja ja ilman syytöksiä. Jos lapsi pyytää sinulta leipää, et kai sinä anna hänelle kiveä. Nyt kun on näin joulu lähellä, niin enpä malta olla vielä pari riviä ottamatta mukaan tähän. Olin kauneimmissa joululauluissa eilen kuuntelemassa siellä ja
Kuuntelin tätä Topeliuksen laulua pienestä varpusesta. En mä ole lapseni lintu tästä maasta. Olen pieni veljesi. Tulin taivaasta. Siemenen pienoisen, jonka annoin köyhälle. Pieni sai sun veljesi. Kiitos. Kannatan hallituksen esitystä. Sitten Vassarajala, Ilpo Ollinen, Pekka Hella ja Esa Riisikko.